No niin, morjes YouTube. Tällä videolla mä halusin puhua pikkusen tällaisesta aiheesta, että miksi pikaviestimet on perseestä? Tämä käsittelee kommunikaation tulevaisuutta, sitä mitä se on nykyhetkeä, niin kuin tämmöisen internetkommunikaation, ehkä joitakin visioita, mitä mulla on tämän suhteen. Ja sille. Eli pikaviestimet. Pikaviestimet. No sanotaan, että sähköposti, pikaviestimet. No, nämä on perseestä. Miksi nämä on perseestä? No mä selitän sen nyt tässä. Nämä on perseestä yksinkertaisesti siitä syystä, että nämä vie hirveästi aikaa suhteessa siihen, että kuinka paljon informaatiota me pystytään välittämään. Eli jos sä ajattelet sitä, että meillä on informaatiota, vaikka se, että mä kuvan tunnin videon, jossa mä kerron jotain asiaa, niin mä voin ympätä siihen joko paljon tai vähän informaatiota. Se riippuu siitä, kuinka hyvin mä osaan puhua ja kuinka niin kuin tehokkaasti mä osaan pakata sen, jotta se sitten purkautuu sun mielessä silleen, niin kuin, silleen laajaksi kokonaisuudeksi. Tämä on se ongelma pikaviestimissä. Pikaviestimillä lähetetään pieniä määriä informaatiota, semmoisia tosi lyhyitä juttuja, mutta niiden se koko juttu, se pikaviestimien käyttö, mun henkilökohtaisesti ei nykyään ole edes älypuhelinta, koska mä totesin, että nämä laitteet vie ihan vitusti aikaa, minkä voi käyttää paljon fiksummin, ja ne ihmissuhteet, mitä näissä nyt ylipäätänsä on, niin aika vitu pinnallisia, niin ihan vitu sama. Siinä sitten on just se, että sillä voidaan välittää niin kuin sinänsä vaan vähän informaatiota, joka luultavasti ei ole kovin merkityksellistä, mutta se vie hirveästi aikaa. Siis pikaviestimiä voisi vertaa johonkin modeemiin, siis siinä mielessä, että paljon sä voit lähettää dataa ja siinä ajassa. Jos vertaat sitä, että jos joku ihminen vaikka, että sä tapaat jonkun ihmisen ja sitten puhutte tunnin, niin mieti miten paljon informaatiota sinä aikana, kun sä te puhutte sen tunnin, niin mieti miten paljon informaatiota siinä pystyy välittämään verrattuna siihen, että te niin kuin kommunikoitte pikaviestimien välityksellä tunnin silleen, kun pikaviestimissä on just se ongelma, että niillä on vitu hankala niin kuin käydä mitään niin kuin merkityksellistä keskustelua. Ja silleen. Eli toi on yksi juttu. Informaation määrä on ihan liian pieni, mitä niillä voi lähettää. Ja se, kuinka paljon niihin menee aikaa, se on ihan liian suuri. Hyvin niin kuin, siis tehotonta kommunikaatiota periaatteessa. Just sen takia, että ihmisten ei tarvitse enää suunnitella sitä, milloin ne kommunikoi toistensa kanssa, niin sitten se on sellaista. Sitten se on sellaista kuin se on. Sitten mennään vähän syvemmälle tähän hommaan. Niin toinen juttu, mikä pikaviestimissä on mun mielestä paskaa, niin on just se, että kun sulla on se kontaktilista, niin jos sä mietit, että sä käyt näiden sun kaikkien kontaktien kanssa sitten tämmöisiä pinnallisia keskusteluja, ja ne menee ristiin toistensa kanssa, niin niinku kukaan ei enää kiinnitä oikeasti huomiota mihinkään, niinku, mihinkään juttuun kunnolla. Tämän takia nämä pikaviestimet on ihan perseestä, ja musta tuntuu, että nämä on jonkunlainen semmoinen, nämä on periaatteessa semmoinen ase, jolla ihmiskunta saadaan tehtyä ihan vitun typeräksi siinä mielessä, että
Että kun sä käyt jokaisen ihmisen kanssa eri juttu, niin ethän sä pysty vittu keskittyä yhtään mihinkään. Se, siinä ei ole mitään järkeä siinä, että kenen kanssa sä puhut edes pikaviesti, niin kun on niin pikaviestimistä kysymys. Ja se just heikentää sitä kommunikaation tasoa, tämä heikentää meidän ihmiskunnan ajattelun tasoa, ja tämä näkyy meidän yhteiskunnassa tällä hetkellä ihan vitun pahasti, että niin kuin, tämän niin kuin näkee joka paikassa, että me ollaan ihan taantuneita. En mä sitä meinaa, että ihmiskunnassa olisi ikinä ollut mitään suuria ajattelijoita hirveästi, niitä on yleensä ollut aina vähän. Mutta tällä hetkellä niiden tavallisten ihmisten ja niiden suurten ajattelijoiden, niiden se kuilu, niin se on niin kuin ihan hirveä se kuilu verrattuna noiden pinnallisten idioottien ja sitten niiden suurten ajattelijoiden välillä, niin se kuilu kasvaa koko ajan. No okei. Ja sitten tässä vaiheessa käyty läpi informaation määrä, sen niin kuin lähettämiseen menee paljon aikaa, pikaviestiminen kommunikointi ei ole ikin keskittynyt, koska sä aina käyt kiristiin kaikenlaisia keskusteluja. Vie hirveästi aivokapasiteettia sen takia, että jos vertaa tosielämän kommunikaatioon, niin jos sun lähellä ei ole ketään ihmistä, siis mulla on nykyään tälleen, että jos mun lähellä ei ole ketään ihmistä, niin ei mun niin kuin ajattele, että mun tarvitsisi puhua kenellekään. Et mä oon silleen, että no vittu, mua ei sitten saa kiinni, jos mun lähellä ei ole ketään ihmistä silleen. Että mä sinänsä vihaan jossain määrin näitä teknologisia, siis mä oon niin kuin ATK-alan niin kuin tyyppi ollut, mutta mä sen takia suutuin tälle koko tietotekniikka teollisuudelle aika hirveästi, kun mä näin, että tää on ihan päin persettä rakennettu, että tän on rakentanut idiootit. että nämä palvelut on ihan idioottien keksimiä, näiden tarkoitus on vaan koukuttaa käyttäjiä ja pitää ne silleen niin kuin käyttämässä sitä palvelua, mutta nämä on periaatteessa ihan, ei näissä ajateltu yhtään. Ajateltu yhtään niin kuin näitä mahdollisuuksia. Eli se oli mun mielipide niistä. Seuraavassa vaiheessa, jos mennään tästä syömään, eli nämä tullaan aikaa, ja sitten toinen juttu on se, että nämä ei paranna meidän ajattelukykyä. Mitähän muut pikaviestimistä nyt sinänsä voi sanoa? No, tästä päästään siihen, että okei, se informaation määrä, mikä me lähetetään, niin meidän pitäisi saada, siis tämähän on se optimaali tilanne, me pystytään välittämään hirveä määrä informaatiota lyhyessä ajassa. Tämä on vielä parempi. Että me pystytään lähettämään suuri määrä informaatiota kerralla, mutta niin, että se avautuu hitaasti. Tämä on, niin kuin se, miten, tämä on niin kuin tavallaan se, että miten semmoiset taitavat kaikki kirjailijat ja taiteilijat niin kuin kommunikoi. Siinä mielessä tämmöiset ihmiset on kommunikoinnissa niin kuin täysin eri tasolla kuin tavalliset ihmiset. Että jos ne vaan te tavalliset ihmiset tajuaisi, mitä me haetaan takaa, niin ja se, että me voidaan, jos joku taiteilija näyttää sulle jonkun yhden asian, niin sitten se rupeaa avautumaan sille koko ajan enemmän, siinä on enemmän niin kuin viestiä siinä takan. Tämä on sitten se tulevaisuuden kommunikaatio ehkä sinänsä, mutta ei kuitenkaan. Koska kommunikaatiossa pitää muistaa tämmöinen juttu, jonka mä oon selittänyt joskus aikaisemminkin, mutta mä selitän nyt sen vielä uudelleen, ehkä vähän paremmin. Ja se, että kommunikaatiossa meillä voi olla, samalla tavalla kuin taide voi olla abstraktia tai esittävää, niin samalla tavalla kommunikaatio voi olla enemmän abstraktia kuin esittävää. Et se, että miten tarkasti me osataan kuvailla jotain asiaa, niin se tekee sen, että se informaatio ei voi olla kovin semmoista, että se avautuu. Et tämän takia niin kuin symbolismi on esimerkiksi kommunikaatiossa se abstrakti taso. Symbolismi on niin kuin abstraktia kommunikaatiota, mutta symbolismin avulla pystytään välittämään suuria määriä informaatiota, mutta
mutta siinä määrässä, siinä informaatiossa on enemmän sitä entropiaa siinä mielessä, että se, niin kuin, se paketti, mitä halutaan välittää, niin voi olla silleen, että se lähettäjäkään ei välttämättä tiedä, mitä kaikkea siitä voi tulla. Tämä on niin kuin symbolismissa ja sitten just niin kuin sellaisessa on se just se pointti, että mä voin näyttää sulle jonkun asian, mun ei tarvi kertoa sitä siinä hetkessä, ja sit se keskustelu jatkuu periaatteessa sun mielessä, jos sä ajattelet sitä asiaa, ja sit se avautuu, ja voi olla, että se avautuu semmoisille tasoille sun mielessä, joita mä en ole itse edes ajatellut silleen, että niitä on olemassa. Ja tämän takia symbolistinen kommunikaatio on niin kuin se kommunikaation periaatteessa, no se on sinänsä tehokkain muoto, mutta se on sinänsä hyvin epätarkka myös. Eli ei toimi niin kuin jokapäiväisessä kommunikaatiossa tämä juttu. Joten mitkä on meidän vaihtoehdot? No, mulla on itselläni tämmöinen visio niin kuin tulevaisuuden kommunikaatiosta, kun mä mietin, että mikä on tehokasta. Jos mä mietin, mikä on tehokasta, niin mä oon tullut siihen lopputulokseen, että mun mielestä tulevaisuudessa ihmisille ei pitäisi olla enää hirveästi niin kuin siis jos mä mietin, mihin suuntaan mä ite menen, niin musta tuntuu, että mä niin kuin menen siihen suuntaan, että mulla ei ole semmosia läheisiä ihmissuhteita ollenkaan. Mutta mä oon miettinyt, että miten esimerkiksi YouTubea voisi käyttää hyväksi kommunikaatiossa. Niin mä oon tajunnut se, että mikä Skypessä on paskaa. Niin on se, että Skypehän on Skype ja nämä muut vaihtoehdot, nämä Applen se, mikä se nyt on, FaceTime, niin mikä näissä sitten on paskaa? No näissä paskaa on se, että nämä on silti tavallista kommunikaatioa, joka perustuu siihen anna-ota-mekanismiin, eli sä kerrot jotain, mä kysyn sulta jotain, sä kerrot jotain, mä kysyn sulta jotain, ja just tälleen, ja Aspergerit sitten vihaa tätä juttua, koska tämä ei ole oikeasti tehokasta, vaikka te normi-ihmiset luulette, että tämä ei ole tehokasta, niin tämä ei oikeasti ole tehokasta kommunikaatiota. Niin mulla on tää juttu, minkä mä haluan niinku selittää tässä, että mun mielestä tulevaisuudessa ihmiskunnan tulisi kommunikoida enemmän epäsuorasti, eikä niinku kohdistaa sitä viestiä kehenkään tiettyyn yksilöön. Että ihmisten tulisi enemmän, niinku siis siinä tilanteessa, jos me käytetään internetiä, sit kun me ollaan tosi elämässä kontaktissa, niin tilanne on toinen. Mutta mä ajatellut tätä, että miten YouTubea voisi käyttää kommunikaatiossa, niin on se, että esimerkiksi, että jos mulla on joku, jos mä tunnen jonkun tyypin, niin se olisi hyvä, kun sillä tyypillä olisi YouTube-kanava. Ja sitten sillä olisi Twitter-käyttäjä. Ei välttämättä mennä tohon suuntaan, mennä silleen, että jos mä tuntisin jonkun tyypin ja sitten sillä olisi jotain sanottavaa mulle, niin se mitä mä haluaisin sen kuulla, niin on se, että se tekisi siitä YouTube-videon, missä se selittäisi sen asian ja sitten se olisi tietyn pituinen ja sitten se vaan linkkaisi sen videon mulle. Mä voisin tallentaa sen mun koneelle ja katsoa sen sit, kun mulle on niinku se aika on niinku sopiva. Ja sit mä voisin tavallaan, jos mulla tulee sit jotain ajatuksia, mä toivoisin tehdä YouTube-videon taas. Sit siitä. Ja tavallaan tässä tulisi se, että me välitettäisiin hirveän määrä informaatiota kerralla, tiiviis paketissa. Loppujen lopuksi tää veisi luultavasti vähemmän aikaa kuin se, että me ollaan koko ajan toistemme kanssa kommunikaatiossa. Me voitaisiin ajatella enemmän asioita ja silleen. Ja sitten tässä on vielä se, että se video on se muoto pitää tehdä semmoiseksi, että vaikka sitä katsoisi kuka tahansa, niin siis, että kuka tahansa saa siitä jotain irti, mutta se just jolle sä sen kohdistat, niin se saatiin siitä enemmän irti. Että tässä on tavallaan kysymys tämmöisestä hierarkisesta viestistä, joka on erilainen riippuen siitä, että kuka sen saa.
Tämä on sitten taas semmoinen kommunikaation taito, jota ei todellakaan niin kuin ihmiset on varmaan ajatellut, että tämmöinen olisi mahdollista, mutta mä teen tätä periaatteessa koko ajan. Tämä tekee semmoisen tason, että okei, että jos mulla on joku tyyppi, joku se mulla on joku ystävä ja se haluaa kertoa mulle jostain asiasta, niin se voi lähettää mulle sit linkin siihen videoon, jossa se kertoo siitä asiasta. Mut se asia ei voi olla se ei voi olla mikään henkilökohtainen siinä mielessä, että jos sä kerrot sen internettiin, niin kaikki tietää siitä. Niin tää on se tavallaan se kommunikaation tulevaisuus mun mielestä, koska nämä teknologiat, mitä meillä on, niin nämä just niinku, siinä on se ongelma, että ei nämä oikeasti, vaikka Facebook ja muu sanoo mitä, että nämä on niinku privaatteja ja muuta. Niin mun mielestä tämmöinen juttu, että sä puhut eri asioita ihmisten kanssa ja silleen, ja on jotain tämmöisiä henkilökohtaisia, tai kaikkia tämmöisiä, että sä et jää kaikille kaikkea ja kaikkea muuta, niin mun mielestä tämä on niinku aika menneisyyttä sinänsä, että mun mielestä tulevaisuudessa meidän tulisi olla enemmän avoimia ja sitten puhua vaan niistä asioista, jotka me voidaan sanoa kaikille, että me ei käydä semmoista keskustelua, niinku, tämä mua vituttaa just niinku esimerkiksi sosiaalisoinnissa, että sä oot joku toisen tyypin kanssa ja sit se puhuu paskaa jostain tyypistä. Ja sit kun sä meet jonkun toisen tyypin luo, niin sit se puhuu paskaa jostain toisesta tyypistä. Ja sit kun sä tiedät, että no sit kun ne puhuu toistensa kanssa, niin ne luultavasti puhuu paskaa susta. Sit kukaan ei kuule sitä, kun susta puhutaan paskaa, niin tää on just niinku perseestä. Mun mielestä tää on niinku kommunikaatiossa, tai just tähän kutsutaan juoruamiseksi. Juoruamiseksi. Tämä on hyvin akkamaista, hyvin menneisyydestä tullut käytös. Tämä pitää ihmiskunnasta. Mun mielestä mä en itse ainakaan niin kuin sen takia mulla ei ole kavereita nykyään enää ollenkaan, koska mä vihaan tätä käytöstä ihan hirveästi. Mua vituttaa tollainen käytös ihan vitusti, niin sen takia mulle mä oon katkaissut mun ihmissuhteet lähes kokonaan. Koska se on ihan perseestä. Se on ihan perseestä, kun sä et niinku tiedä, sä et niinku näe sitä kokonaiskuvaa, että miten ihmiset kommunikoi. Mutta jos ne kommunikoisi tälleen, niin sä näkisit sen kokonaiskuvan. Koska kukaan ei puhuisi tämmöisiä salakeskusteluita sieltä ja vääntäisi kaikkea semmoista niinku, semmoista paskaa siellä toisten ihmisten selkien takana. Niin tää on sit semmonen tulevaisuuden mun mielestä kommunikaatiotapa, että tämä on sen takia hirveän tehokasta, koska meidän ei tarvii, jos mulla on vaikka joku juttu, jonka mä haluan selittää vaikka kolmelle tyypille. No mä voin tehdä sit video ja sit mä voin vaan linkata, sen niille. Jos mä tuntisin oikeassa elämässä jotain tyyppejä. Mun ei tarvitse jokaiselle mennä erikseen selittämään sitä. Tää on tehokkaasta. Tää on paljon tehokkaampaa kuin se, että jokaiselle tyypille erikseen selittää sen asian. Toinen juttu, mikä tässä on, niin tämä opettaisi ihmiset kanssa kuuntelemaan paremmin, koska mä oon huomannut sen, että mä en pysty kuuntelemaan keskusteluissa, mutta jos mä katson YouTube-videoita, niin mä pystyn kuuntelemaan hyvinkin tarkasti, koska se on se ainoa juttu, mitä mun silloin pitää tehdä. Silleen. Tämä koko juttu, mitä mä tässä selitän, niin saattaa kuulostaa vähän Asperger-mäiseltä tai semmoiselta, mutta sitä tämä onkin. Sitä tämä onkin sinänsä, mutta mun mielestä tämä vaan on paljon paljon tehokkaampi tapa niin kuin sinänsä kommunikoida. Ja tässä on tämä sama juttu kuin esimerkiksi striimauspalveluissa. Että sun ei tarvitse, kun pikaviestimet ja nää, niin nämä on just sellaisia, että sun pitää olla vittu koko ajan siinä mielessä kiinni silleen, että Et niissä ei ole mitään semmoista, että sä voisit ennustaa yhtään, miten se homma menee. Niin tässä on se, että se ei ole niin kiireellistä sinänsä. Ihan sama juttu pätee mun mielestä e-mailiin. E-mail on, tai niinku, sähköposti on kans perseestä. Periaatteessa sähköposti, tai siis pikaviestimet on sähköpostin ultimate perseestä versio silleen niinku. Siinä on viety niinku sähköpostin kaikki huonot ominaisuudet ihan niinku ultimate-tasolla, mutta silleen, että periaatteessa meillä on jo nämä työkalut, jotka tähän niinku vaadittaisiin.
vaadittaisi sinänsä. YouTubessa voi lähettää YouTube-videoita, jossa, jotka on vaan niille, jotka on saanut sen linkin. No tämähän nyt ei takaa mitään privasyä sinänsä, että periaatteessa tässä syystä, että sit sulla ei ole privasyä sinänsä niissä jutuissa, mitä sä selität. Ja se on se hinta, minkä joutuu maksaa, mutta silleen. Mutta silleen, niin tämä parantaisi meidän ajattelukykyä, koska me jouduttaisiin periaatteessa käsikirjoittamaan se, mitä me halutaan sanoa luultavasti. Ei se nyt välttämättä tarvitse ihan täydellistä olla, mitä me halutaan sanoa, mutta kyllä mä ainakin ennen kuin mä tätäkin videoa rupesin tekemään, niin mä oon miettinyt tätä asiaa aika vitusti ennen kuin mä tätä rupesin tekemään. Et siitä tulee semmoinen hyvä paketti. Tätä kautta me opitaan puhua paljon paremmin, opitaan paljon parempi välittää sitä tietoa toisille, paljon niin kuin tiiviimmässä muodossa, paljon niin kuin meidän koko ihmiskunnan kommunikaatio kehittyisi luultavasti ihan vitusti tästä. No sit me ei enää keskusteltaisi toistemme kanssa. No ei silleen, me ajateltaisiin yhdessä. Tämä on eri asia ja tämä on se suunta, mihin meidän tulee mennä, koska tätähän me just ei tehdä, me vaan aloitaan päätämme tällä hetkellä. Ja silleen. Niin. Et siinä mielessä, mun mielestä YouTube on YouTube ja no sinänsä Twitter on kanssa hirveän tehokkaat sosiaalisia medioita, koska Twitterissä on tää sama idea, että sä voit länkyttää siellä ihan sitä, mitä sä haluat, mutta se on kaikille nähtävissä. Ja sitten jos joku haluaa lukea sitä, joku joka tuntee sut, niin sitten se niinku... Sitten se luultavasti ymmärtää ne viestit ihan eri tavalla. Ihan eri tavalla sitten. Et mun mielestä tää on hirveän mielenkiintoista, siis kun tämmöstä ei ole aikaisemmin ollut edes mahdollista, niin tää on niinku se abstrakti leveli tästä muuta, tai semmonen, miten sit sanoa, semmonen leveli, jota ei välttämättä kovin moni ole ehkä ajatellut, että mikä tää... Tämä meidän ihmiskommunikaation tulevaisuus on. Tätä kautta nyt ei tietenkään mitään semmoisia pikkujuttuja voi selittää, mutta niihin meillä on jo työkalut, mutta niinku tämä on mun mielestä se, miksi pikaviestimet on perseestä ja miksi meidän nykyinen teknologinen tapa kommunikoida on myös perseestä ja ehkä jopa, että miksi ihmiskommunikaatio on ylipäätänsä perseestä. Mun mielestä tämä on se syy, että kun me keskustellaan ja keskustelu ei ole tehokasta kommunikaatioa loppujen lopuksi, koska se vaatii niin kuin sitä, että sun pitää tehdä kahta asiaa samaan aikaan ja nyt ihmiset tähän pystyy, ja ei varsinkaan Asperger-ihmiset. Niin silleen, että tämä vaatii sen, että sä voit keskustella vaikka sulla ei ole mitään sanottavaa, mutta tämä mitä mä haluan tässä niinku ajaa, niin on se, että jos sulla ei ole mitään sanottavaa, niin sä periaatteessa voit tässä tämmöisessä, mitä mä selitän tässä, niin sulla ei ole mitään sanottavaa, niin et sä sitten, ei sulla ole mitään vittu sanottavaa. Mutta jos sulla on jotain sanottavaa, niin tämä on taas tapa, millä näitä ideat nykyään kerrotaan. Tämä on se metodi, koska tämä on hirveän tehokas metodi siinä mielessä, että jos jotain kiinnostaa, niin se saattaa löytää sen, mitä sä sanot. Ja silleen, että tämä on hyvin semmoinen muovautuva tapa sitä periaatteessa kertoa asioista. Et silleen, mutta kiitos, että katsotte mun videon siitä, miksi pikaviestimet ja sosiaaliset mediat ja muut on perseestä. Kiitos.